Omassa elämässä olen kokenut monella tavalla, että Jumala on olemassa. Itse tulin 18-vuotiaana uskoon ja koin semmoisen syvän ilon ja rauhan Jumalassa. Mulla oli jo hyvin nuorena kansakouluaikaa. Ennen vanhaan oli tämä kansakoulu, nythän se on peruskoulu täällä meillä Suomessa. Niin mulla oli semmoinen etsikkoaika ja Jumala puhui minulle ja kutsui minua uskon tielle ja puhui, että enkö minäkin antaisi elämäni Jeesukselle. Ja mä ajattelin, että mä haluan tulla uskoon. Mutta sitten mulla oli semmoinen ongelma, että mä ajattelin, että mitenköhän uskoon tullaan. Ja sitten mä ajattelin näin, että no varmaan uskoon tulla ehkä sillä tavalla, että mä yritän parantaa itseäni ja yritän olla parempi ihminen, että jospa minä sillä tavalla kokisin sen Jumalan rauhan sitten sydämessäni. Ja mä yritin olla oikein hyvä, mutta se ei onnistunut. Mä huomasin, että mä en koskaan sillä tavalla voi päästä uskon tielle, että mä yritän paranella itteeni. Ja sitten mä eräänä päivänä luin sanomalehtiä, oli vuosi 70, että siitä nyt tulee jo 40 vuotta pian tästä tapahtumasta. Niin siinä oli ilmoitus, että on siinä naapurikylällä telttakokouksia, hengellisiä tilaisuuksia, jossa julistetaan Jumalan sanaa. Ja aivan kuin säänen ääni olisi mulle sanonut, että mene sinne kuuntele Jumalan sanaa. Ja niin mä sitten illalla polkupyörällä nuorena poikana 18-vuotiaana ajelin sinne naapurikylälle ja sinne kokouspaikalle ja kuuntelin siellä, kun nuoret innolla todisti Jeesuksesta ja kertoi, kuinka he ovat uskoon tulleet ja kokeneet syvän rauhan Jumalassa. Ja seurakunnan paime siellä saarnasi sitten Jumalan sanaa. Ja koin, että tämä on sellainen kokous ja nämä on sellaisia kokouksia, että näissä mä alan käymään. Ja koin vaan jotenkin, että en yhtäkkiä kokenut sitä rauhaa. Ja tämä pastori mulle selosti sitten, että miten uskoon tullaan, kun mä alan käymään enemmän näissä kokouksissa. Mutta sitten mä ajattelin näin lopulta, että onko mä ainut ihminen, joka ei oikein ymmärrä tätä uskoasiaa, että miten uskoon tulla, että käykö niin, että mä en koskaan oikein pääse uskoon, että kun en mä ymmärrä tätä uskoasiaa. Mutta sitten eräänä päivänä lauantaina tuli mun työpaikalle eräs uskovainen nuori veli. Ennen vanhaan oli tämä 6-päiväinen työviikko, nythän se on 5 päivästä täällä meillä Suomessa yleensä. Niin hän sanoi, että lähde heille kylään, asui maalla syrjässä ja hän sanoi, että mennään illalla tuonne kokoukseen, siellä on nuorten kokous. Mä olin nuori mies siihen aikaan ja yhtäkkiä mä koin, että nyt jos mä lähden tuon veljen mukana tuonne hänen lukionsa kylään, niin mä tuun tänä iltana uskoon. No mä lähdin kuitenkin totta kai sitten sinne ja illalla lähdettiin kokoukseen ihan siinä autossa, sitten henkilöautossa matkalla sinne rukoushuoneelle. Selostin mulle tätä uskoontuloa asiaa, että Jeesus on kuollut ristillä sun puolestasi ja kun sä uskot Jeesukseen, niin sä pääset taivaaseen. Ja yhtäkkiä tämä asia mulle kulkaa kirkastui ja mä siinä koen semmoisen syvän rauhan ja ilon Jeesuksessa. Ja sitten mä olin aikaisemmin pelottanut kadotus ja kuoleman jälkeinen elämä, että se joutuu kadotukseen. Niin mulle tuli semmoinen ajatus, että nyt jos mä kuolen, niin mä pääsen taivaaseen. Ja semmoinen ilo ja rauha täyttyi mun sydämeni. Ja sitten mä seuraavana keväänä kävin kasteella ja liityin seurakuntaan. Ja kaipasin täyttyä pyhällä hengellä, niin sitten mä täytyin konferenssissa pyhällä hengellä 71 ja aloin puhua uusilla kielillä ja koen todeksi tämä, mitä Raamattu sanoi, että kun pyhä henki tulee teihin, te saatte voiman ja tulet olemaan minun todistajiani ja minäkin koen tämän syvään Jumalan rauhan ja ilon Jeesuksessa, Kristuksessa, Jumalan pojassa ja sitten Jumala kutsui mut evankeliumin työhön kokotoimisesti nuorena poikana ja niin mä sitten lähin sinne Kainuun Korpikylille evankelistaksi ja sitten Jumala on johdatellut eri paikkoihin Ruotsiin ja nyt tässä Venäjän työssä ja tälleen. Mutta mä kehotan sua ystävä, että anna elämä Jeesukselle kokonaan ja Jeesus rakastaa sua ja toivotan Jumalan runsaasta siunasta sun elämäsi ja hyvää jatkoa. Taivaan Isää sua runsaasti siunatko ystävä, joka kuuntelee ja katselee tätä ohjelmaa. Ja mä haluan sanoa, että uskoon voi tulla kuka tahansa, joka tahtoo. Kun ilmestyskirjan viimeinen luku sanoo, että joka tahto ottakoon elämän vettä lahjaksi. Kysymys on meidän tahtomaailmasta, että halutaanko me ihmiset. Tuollakin Venäjällä, kun me pidämme kokouksia, niin olen puhunut siitä joskus, että me pidämme tarjolla elämän sanaa. Se on niin kuin tavara tulla kaupan hyllyllä, että ota tai jätä. Saat itse päättää ja jos joku haluaa, niin hän tulee uskoon. Ja tuossa viime matkallakin joku ihminen antoi elämänsä Herralle ja mä olin sitten Jumalalle kiitollinen ja koen, että työ Herrassa ei ole turhaa. Toivotan kaikille Jumalan runsaista siunausta ja hyvää jatkoa.